huomenta etukameran kautta. Pitää muistaa katsoa. Helme on etukameran kautta tehdä video, kun pitäisi katsoa aina tuohon toiseen reunaan. Niin sitä luonnostaan kahtoo omaa naamonsa niin tuosta näytöltä, vaikka se kamera ei ole siinä. Joo, tässä on muolattu. Tuolla näkyy tuo RTV:n tarjous pressun päällä. Ja sitten minä menin rälläköimään siinä, kun oli yhdet pultinpiat lyhentämättä, niin uuden ressun päällä rälläköin, niin jo ihan tänne reikiä on siitä kohtaa, että hyvä, fiksu mies. Tämmönen asiakas toi tämmösen eilenkö se oli. Piirsin semmosen. Se on nyt tuossa. 4 tuommoista ossua. Näyttää kyllä ihan erilaiselta tuossa. En tiedä. Joo, eilen videolla, tai joku eilen kommenteissa inisi yksi mamma siitä. Itse asiassa se sama mamma, kun yleensä kommentoi, niin se aina valittaa jostain. Muuten ei kommentoi ikinä mitään. Että olet jättänyt meidät niinku. Mutta niin nyt ei ole tullut paljon videoita, mutta ei niitä ole tullut sinne jäsenpuolellekaan. Että se antoi ymmärtää, että minä vaan sinne tein videoita, mutta en ole tehnyt. Niin. On varmaan 3 viikkoa siitä, kun viimeinen on siellä tullut. Ei ole tarkoitus jättää teitä millään tavalla, että on mulla oikeus pitää taukoa, jos minä haluan ihan varmasti. Että ei tässä varmaan kukaan teistä ajattele, että kuuluu nyt Luoliman tappiin tehdä minun videoita, kun on joskus kertaa aloittanut. Kyllä siihen pitää hyviä aiheita olla siihen, että rupeaa tekemään. Ja nyt tuo linko-hommat rupeaa kyllä olemaan oikeasti taputeltu. Joku sanookin siitä, että linko-hommat on nähty. Minä uskon sen, että eikä niitä itse asiassa ennen ole mulla nyt tässä. Ne on ihan viimeisiä viiään nyt. Toki tullaan päivittäin kyllä kyselyitä silleen, että Lissee varmaan tullaan jonkun verran. Tänään pitää käydä fyssarilla, tuossa aika muodikasta on sanoa fyssarilla. Olokapia. Itse asiassa minä kävin viikko sitten tiistaina, nythän on keskiviikko. Niin aika paljon tuli apuja vasempaan olokapia. Mulla oli niin kireä tämä tästä. Ja se jatkui se kireys niin hauiksen yli tuonne kyynärtaipeeseen ja itse asiassa peukalon tyveen asti, että se niin näitä lihaskalavoja niin nuijutti ihan saatanaan kovasti. Siitä niin testailtiin semmoista, että kun mulla on hetkinen, näinkö päin se oli. Tälleen, ei ollut voimaa yhtään tässä. Niin se on, näin päin oli. Tässä oli vähän vähemmän ja näin päin paljon vähemmän. Niin siinä ihan just sen niihin venyttelyjuttuihin tavallaan hierontaa se on, siis kalvojen venytys, niin niihin aikana tuli aika paljon lisseä tähän voimaan. No siitä se sitten keksi, että tiedät tämmösiä kumina alla tämmösiä venytyksiä tai jumppaa ja on tehnytkin ja paljon muutakin. Mutta hyvä juttu oli se, että kun minä sieltä läksin ja kävelin pois, niin minä tunsin, vaikka mulla oli takki piellä, tunsin heti ulkona kävellessä, että vasen olkapää on paljon taaempana. Huomattiin niin, että se on pikkusen eessä verrattuna oikeeseen. Ei mulla pahat ole tämmöiset, niin kuin monella on nykyään, kun on koneilla ollut 10 vuotta pelkästään, eikä ole muuta tehnyt. Mutta se korjautui sillä hieromisella heti tämä parempaa asentoa. Toki nämä kivut, mitä olkapäässä oli, niin nyt ei häviä, koska ne on tullut hitaasti, niin ei ne nyt lähdekään nopeasti. Mutta siitä sitten suivaantuneena minä tajusin, että nyt jos tuolta taka-olkapäitä reenoo, että ne aktivoituu, perkele, menisin kuotua, niin sehän parantaa sitä asiaa. Ja minä oon nyt jumpannut taka-olkapäitä tuolla punttisalilla. Hitto kun mulla on pyörä rikki tässä tuolissa. Tässä se. Mulla piti olla varapyöriä tähän, kun minä yhden semmoisen satulajakkaran panin roskiin ja otin siitä renkaita. Mä en löydä enää mistään. Enpä tietenkään. Niin. Pitäis jostain. Pitää varmaan sitä rautakaapasta käydä etsimässä. Tämä on semmonen, tässä on sellainen tappi ja se vaan tökätään tuo. Minä vielä vedän nurin tässä.
Niin, no tänään käyn siellä uudestaan ja katsotaan mitä se tekee. Nyt on hankala, vaan nyt ei voi nuijuutta. Mulla on niin kippeät rintalihakset tästä, kun vieläkin, vaikka sunnuntaina reenattiin, niin tehtiin niinku ristikkäästä aliassa rintalihaksia, niin voi herra jumala, että nyt osuu hyvästi. Ei oo tullut sitäkään tehtyä tarpeeksi. Joo, niin ja sitten pitää käydä samalla reissulla, niin yksi takaluukku on ilmeisesti nyt tilattu sitten se, niin Nilsiässä on yksi asunto remontissa, niin käyn sitä kahtomassa, tai siis käyn mitoilla siellä, niin varmaan saa pian jo takkaluukun tekoon. En tiedä missä vaiheessa sen saa tehdä, mutta jos siellä on remontti kesken, niin ei sillä kiire ole. Se on päivänselvä. Tuommoinen tuntimuistio on mulla nyt. Niin tuotahan minä ajattelin, että minä tiedän tuosta nyt työkalenterin. Niin kuin. Mutta ei. Minä tiedän nyt siitä kännykän ja iPadin kalenterisovelluksesta sen työkalenterin tavallaan. Ja tuohon merkkailen nyt niin kuin niitä tuntia. En ole kyllä vieläkään silleen tunnokkaasti merkannut, kun olen tavallaan muistanut, mitä on mennyt, mutta niinku, yritän tästä eteenpäin niinku, ihan niinku ikkunoida kynällä, kun siinä on niinku puolen tunnin välein on viiva ja siinä vieressä juoksuu numerot, kelloajat. Ikävä kyllä 8 eteenpäin, kun minä aloitan 5:30, niin se ei ole hyvä, mutta pitää soveltaa. Mutta aika loogiselta tuntuu sille, kun haluaa äkkiä merkata. Se pitää olla yksinkertaista, että se tullaan merkattua. Niin vaikka nyt jos tuun aamupalan jälkeen 8 takaisin tänne, niin siitä 8 sitten vaikka 11:30 tai mikäpä onkaan seuraava väli, niin voin merkata ja voin siihen kirjoittaa sitten vaikka mitä teen. Ja voin siihen kirjoittaa vaikka, että meni peltiä 10 kiloa ja 2 laakeria ja tälleen. Kyllä mä kuitenkin niistä kynälläkin kirjoittamista tykkään tavallaan. Niin. Sitten voi, en halua kuljetella minnekään, mutta sitten kun se homma on valmis, niin periaatteessa voi räpsäyttää valokuva ottaa tuosta, jos tien pihassa laskut. Monesti mulla tuo iPad on pihassa, siis minä tien siellä laskut. Niin. Mä oon pikkusen videoaiheet vähissä ollut nyt niinku silleen, että olisi järkeviä videoita. Ei kai ne ole ikinä järkeviä, mutta ei nyt oikein keksi. Tuo taljahomma, mitä eilen vilautin, niin siitä pitää tehdä video, että miten se lähtee toimimaan. Saapko siitä mitään aikaiseksi? Vitsi, sitä tekee mieli kahtoa ommoa, vaikka en kommea olekaan, kun pitäisi kahtoa tuossa on kamera. Tuossa. Ei niin, nyt minä en muista mitä piti kertoa, kun yksi mamma se on eri mamma, mutta kyselee aina että etkö ole ennen faseessa ja niin paljon kirjoitusvirheitä, että just pystyy yleensä lukemaan sen. Ja sille on vastannut monta kertaa monen muuhunkin asiaan, niin se ei ikinä lue niitä vastauksia. Ja aika monta on teitä siellä semmoista muuten, nyt tullut oppitunti tästä. Että kun kommentoitte, niin pitää osata myös lukea se vastaus. Pankee ilmoitukset pialle tai jotkut asetukset, että te työn jäätte niinku sieltä, että on tullut vastaus. Ei siinä ole niinku vitunkaan järkeä, jos niinku joka videolla kysytään sammoa ja minä vastoin ja sitä ei lueta. Mutta minä en oo ennen Facebookissa. Mä nyt vastoon tälleen suullisesti, koska sinä et vieläkään sitä varmaan lue. Minä poistin ihteni sieltä pysyvästi. Semmoisen, ei valeprofiili, mutta semmoisen miniprofiilin loin, että pääsen kahtomaan mitä ruokoa on pöllissä. Pölli on nyt muuten remontissa. Joutuu syömään kotona. Tai jossain muualla, mutta siellä on hyötyjä sitä Facebookista semmosia just, että aika harvat ryhmät on niinku asiallisia, järkeviä tai tarpeellisia, mutta esimerkiksi Tesla-klubin ryhmät on minun mielestä helvetin hyviä, että siellä saa niinku kokemuksia tai jostain asioista. Vaikka kyllä olisi pärjännyt ilmankin, mutta jos ajattelee, että täältä tulisi joku ongelma nyt niin auton kanssa, ihan yllättää joku, niin ensimmäisenä sitä sieltä kahtoo. Ja aika moni firma ilmoittaa niin kuin niitä ajankohtaisia asioita Facebookissa, niin minä loin semmoisen profiilin, mutta en ikimaailmassa kerro millä nimellä on siellä.
Eikä mulla ole yhtä kaveria siellä, enkä halua yhtä kaveripyyntöä. Että tuo on ihan tyhmä homma koko Facebook, että siellä niinku, mulla on 800 kaveria, mutta kun se ei ole edes paljon kuin jollain, joka ei ole sitä näinkään julkis, niin saattaa olla 1000 tai 1500 kaveria, niin vitunko järkeä siinä on. Jossa kun tulee vastaan, niin ei kumpikaan tunnista toista. Tai toinen voi tuntea, mutta toinen ei. Eikä niihin julkaisuja, niihin semmoisten tuntemattomien julkaisuja, niitä ei näe koskaan yhtään. Siellä on niinku 90 on mainos, sitten on joku tuttu, joka on niinku ihan melkein niin tuttu, että ihan turha näkyy, kun semmoisen kanssa jo soitellaankin. Sitten on taas 9 mainosta ja sitten on taas joku olen hotellissa, blää blää blää. Sitten on taas 9 mainosta. Mut siis 5 henkilön tai 10 henkilön niin julkaisut näkyy siellä ja loput 780 niin, tai 790 niin ei näy ikinä. Ei sillä ole mitään virkkoa semmosella. Taipä minä tiedä, pitikö sillä olla mitään virkkoa, mutta minä kyllästyin kyllä ihan totaalisesti siihen. Ja sitten se, että jatkuvasti tullaan kaveripyyntöjä, joihin niin kuin en halua vastata myöntävästi, mutta en meinaa iletä olla sitten niin kuin hyväksymättäkään. Niin se on niin hankala tilanne, että mä en niitä halua. Joo, ihan niin kuin olisin kertonut tässä jostain aikaisemmin tästä déjà vu tuli. Siitä HP-lingosta sen verran, että olemme jatkuvasti yhteydessä keskenämme. Ja siellä ei ole tosiaankaan mikään sen kummempi kiire sillä hommalla, mutta koko ajan ne työstää sitä. Siellä on niinku linko vai 2 niinku melkein valmiina, mutta se on niin järkiperäistä se homma nyt, että ensinnäkin ne painii tuon, tai sillä mitään painimista on, mutta CE-merkin kanssa on niinku se työskentely nyt ja käyttöohjekirjan kanssa on siellä hommaa. Ja sitten on niinku, sitä tehdään koko ajan nyt sitä ensimmäistä linkoa sillä lailla, että niinku, kun osat tilataan sinne muualta, leikattuna, pokattuna, porattuna, ihan mitä tahansa tai sorvattuna, mitä ne nyt sitten onkaan, niin että ne varmasti on oikeanlaisia ja sitten tehdään niinku niitä muutoksia niihin. Jos ei käy, niin se ei ole nopeita sillä lailla se tekeminen. Minusta niinku tuntuu, että eihän tuo tälle talvelle joudu, mutta tämä tekijä on taas sitä mieltä, että hyvinkin tässä kunhan vauhtiin päästään. Että kun ne kaikki osat niinku on, että ne on niinku varmasti kääpäisiä ja oikeanlaisia, niin ei mitään, että se puhuu jopa 20 lingosta, mitä voisi tälle talvelle keritä tehdä. Tuntuu minusta ihan niinku hurjalta. Aika hurjaa, sanoisi Elisabeth Rehn. Mutta ei niinku minusta niinku sille ei ole mitään väliä kellekään sillä asialla. Kihattailemalla ei tule kusipäitä kakaroita, sanottiin ennen aikaa. Ja ei siinä niinku, minulle ei merkkaa mitään kanssa, että tulluuko niitä nyt yhtään vai eikö tule yhtään. Mutta totta kai siitä multa kysytään sitten sitä lingosta. Mut kyllä ne siellä niinku tekee, mut ihan perkeleesti on sitä muuta hommaa semmoista, että näitä millä rakennuksia puretaan, esimerkiksi näitä pulveroijia, kun ne on, niin semmosia on siellä ja nyt tässä videolla vilahti murska oli siellä sisällä. Ne on niinku hirveätä remonttia, niissä niinku mennään ihan jumalattomasti aikaa, kun niitä ruvetaan tekemään. Ja kaahesti raatoja, hitsi saamoo älyttömän määrät niinku paksuja raatoja kun liitellään, niin ne on hittaita. Niin kun siellä nyt on silleen tekemistä, niin ei niillä ole mitään kiirettä niin kuin mitään lingon kanssa ättäröidä, kun se on niin kuin varanumeroksi hommattukin se koko aihe. Ja mulla on nyt hatussa ja tietokoneella se poikittaisruuvilinko, mikä on sitten sen, en tiedä onko se sisko vai veli ja onko se isosisko vai pikkusisko vai pikkuveli. Sillehän voisi antoakin nimeä, että se on HP Big Brother. Mut se on niinku silleen sitten, että valmistuu joskus. Ja sille haen niinku yritystukea
sen niinku tuotteistamiseksi tavallaan. Siihen liittyy niinku hyödyllisyysmallisuojia useita ja sitten liittyy myös se CE-merkki. Ja paljon muuta. Ja se itse sen ensimmäisen lingon tekeminen. Mutta tällä kertoo nyt kun siihen hakkoo tukkeja, sille ei ole niinku suoraa ostajoa niin kuin viimeksi oli. Että sitä ei ole tilattu, eli se joutuu itse hartiapankkina tekemään, niin sille saa sitten niinku liksan sille tekemiselle ja hinnan niistä teräksistä ja kaikesta. Että ei edes tarvii niinku nuukailla sen kanssa, eikä myöskään kiirehtiä tai tehdä ylimääräisenä työnä. Voi ihan hyvin niinku, minä luulen, että tässä ihan keväällä, niin sitten on niinku pikkusen löysempää, että pystyisi vaikka sen 3 viikkoa uhraamaan siihen, että tekisi se linko. Se on aika erikoinen sitten se malliltaan. Mutta ei mitään paineita siitäkään muuta. Minä otan sen ihan harrastuksena niin kuin tämän koko projektin, tämän avustusprojektin. Ja nythän minä lähden sen avustusasian tiimoilta niin Vantaalle helmikuun alussa käymään. Siellä on 2 päivää männöä. Siellä työstetään sitä asiaa sen Innoman firman toimistossa. Niin samalla reissulla käyn sitten siellä Kouvolassa katsomassa sitä HP-linkoa, että miten ne siellä nakertaa. Se saattaa nimittäin sitten olla jo ihan oikeasti valmis se ainokainen. Nehän niin kuin meinaa 2 kokkoa tehdä sitä. Minä en ole varma, että oliko silloin ne molemmat niin kuin työ alla vai pelkästään se isompi. Joo. Mutta siellä on niin kuin pieniä muutoksia tavallaan niin kuin siihen linkoon. Muun muassa lingon pittuus, eli se terän pittuus on kasvanut vähän, että se on vähän loivempi. Niin sen myötähän on kaikki osat mennyt tavallaan uusiksi. Niin se on silleen kuitenkin uudelleen synnyttämistä, vaikka kuitenkin on tavallaan kopio. Mutta niin kuin Rupelian kierukka ja kaikki semmoset ja luukut, niin ne on ennallaan. Torvi lyhenee ja madaltuu siksi, että kun se on niin iso se lingon perä ja minäkin kun linkosin sillä mörkölingolla silloin viime talvena tässä lainaraktorilla, niin se yletti niin kuin ottaa puihin melkein kiinni se, kun linkos tienreuna on, niin se torvempia. Et siinä mielessä se on niin kuin liian pitkä. Mutta sitten se kuitenkin pitää olla semmoinen, että sen voi panna puhaltamaan sinne takarenkaaseen, että jos haluaa niinku kierrätys on päivän sana, niin pitää kierrättää sitä lunta sinne silleen, että niinku lingotaan sinne lingon kitaan tavallaan. No nyt tuli jo liian pitkä video, nyt pitää lopettaa, mutta tämmöisiä juttuja oli mielessä, että heippa!